sinistä hetkeä. Vainu tuli tekemään Zorron merkkejä. Päällikköjä otti ja lähti tänä aamuna mersulla ylitöihin. Tai minä sanon, että menen mersulla, kun kinnulalaisessa kesäautossa niin pyyhkiä toimii vähän miten sattuu, mutta alkoi kuskin puolen sivuikkuna toimimaan. Ehdotin, että ei pää ulkona tarvitse kuitenkaan ajella, että menee vaan mersulla. Ne on nuo vanhat britit vähän tommosia. Se on kuulkaas, että hyvää lauantai huomenta ja olen toipunut eilisestä mielipahasta. Mä en uskaltanut illalla edes katsoa, että minkälaisia kommentteja siihen eiliseen videoon tulee, koska mulla oli vähän kuitenkin semmoinen epävarmuus, vaikka mä olin varma siitä asiasta omasta mielestäni, niin sitten oli kuitenkin semmoinen epävarmuus, että mitenköhän tähän suhtaututaan. Mut siis kiitos ihan valtavasti kaikista, että teidän avulla minä niinku tänä aamuna luin sitten kaikki kommentit. Tuli niinku semmoinen olo, että kiitos. Olen päässyt asiasta yli nytte ja se siitä. No sit mä mietin, että kannattiko sitä videotekoa ja katsoin vähän noita parametreja tuolta sisällöntuottajan työkaluista. Niin ei kyllä tällaista käppyrää en ole kyllä vielä koskaan nähnyt, mutta kyllä se taisi kannattaa kerran plussan puolelle kuitenkin jäi. Nyt kun päällikkökään ei ole kotona aamupäivän aikana, niin neuvomassa saa ihan yksinäni pyörittää tätä sirkusta. Meillä on lauantai, niin kuin osa muistaa, niin siivouspäivä. Eiliset pyykit kaappiin ja uutta pyörimää. Mersu tullut takaisin pihaan. Nyt on kahden kottarin taktiikalla, niin alkoi muuten liikkua. Mä en Viljamin kanssa kauan Puusavotalla oltu, kun mä työstin 3 kottarikuormaa liiteriin ja totesin, kun Viljami huusi koko ajan, että eiköhän me lähetä takaisin sisään. Viljami nukkuu ne päikkarit, niin se ei viihdy vauduissa, jos ne ei liiku ollenkaan, niin ei sitten. Viljamin kanssa tuossa vähän koitin. Aurinko paistaa, herranen aika tuolta. Taas joku dingon biisissä. Viljamin kanssa tehtiin kannattavuuslaskelmaa sinne mun yritystapaamiseen ensi viikolle. Ja nyt mä tein tätä hankesuunnitelmaa. Ja tähän suomeksi se tarkoittaa sitä, että mun pitää miettiä kaikki asioita, mitä mun pitää hankkia yritykselle. Jos mä nyt ajattelen, että se toimiala, mikä nyt on niinku hyväksytty, kodin siivous- ja kunnossapitopalvelut, niin kai mun sit täytyy jotain moppia ja liinaa ja suojaimia ja pölyimuria,
Sitten pitää nettisivut laittaa, mä osaisin tehdä ne itsekin ja mulla on oma domaini, toi heidimaria.com, mikä luki tuossa mun kuppariselässäkin, mutta ne ei ole nyt niinku auki ne sivut. Ne pitää päivittää, niin ne ei ole käytössä. Mutta oma domaini on ja mä tajan ottaa se ulkoistettuna palveluna sen nettisivujen rakennuksen. Mutta siivousvälineet, mun pitäisi nyt vähän tarkemmin katsoa ja ottaa kuvakaappauksia ja tehdä sitten semmonen sähköinen tämän ruutupaperin lisäksi, niin joo. Arjen tukipalvelu siitä tuottajahakemuksesta ei ole vieläkään avilta tullut vastausta. En tiedä kauanko siinä menee. Mutta niitä koti- ja kunnossapitojuttuja minä saan tehdä vaikka nyt heti. Nonni, päällikkökelkko. Puut, liiteri. Onhan siinä jonkunmoinen puumeri nytte. Ihan hyvä juttu. Olen kiitollinen. Ei muuta kuin pesää täyteen ja lämpöä mökkiin. Ulkona on semmonen nolla. Nätin päivän päälle ihan nätti ilta. Vaan kyllähän se sateli aamupäivällä vähän luntakin. Mut nyt sitten illasta paisteli aurinko vähän aikaa. Laitettiin sauna päälle ja mennään kohta saunaa. Nää on kyllä nää kelit tässä vähän huijannut. Sillä on ollut tosi keväisen tuntusta. Vesi tippunut räystäistä, linnut laulanut. Kyllä mä ootan, että tulee kesää, että saato ulkosaunan lämmittää sitten. Mä lopettelen tämän videon tältä päivältä tähän. Tästä jää vähän tämmönen tynkä. Mut en mä nyt tähän enempää, eikä mä haluu jatkaa toisena päivänä enää tähän mitään. Niin saa jäädä tämmöseksi. Mä nyt kuitenkin menin sinne mun WordPressiin, mikä ei ole julkinen se nettisivu. Jos mä pikkasen räveltäisin itse sitä, ei sit kuitenkaan mitään tuu, mutta mä voisin kokeilla saa ne jonkunlaisen pohjan sinne tehtyä mun palveluista. Vaan en mä tiedä kiinnostaaks nää teitä nyt kyllä yhtään. Toivottelen kivaa lauantaita ja tulevaa huomista sunnuntaita ja uskoisin, että nähdään sitten vasta maanantaina. Kiitos katsomisesta paljon ja kiitos vielä kerran kaikesta tuesta, mitä te olette. Onkaan mulla nokeenaamassa. Tuesta, mitä olette antanut ja se oikeasti tuli tarpeeseen ja toimi. Kiitos. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!